Teollisuusliitto on joutunut jatkamaan lakkoja, joilla vaaditaan Petteri Orpon hallitusta neuvottelupöytään. Yhdeksällä toimipaikalla noin 4000 jäsentämme yhdessä AKT ja JHL ja jäsenten kanssa puolustavat koko palkansa liikkeen oikeuksia. Hallitus ja elinkeinoelämä hakevat nyt selkävoittoa suomalaista duunarista. Mikä millään järkipuheella ei näytä olevan merkitystä, sen seurauksena meillä on ennennäkemätön työmarkkinakaos. Me Teusliitossa olemme paikallisen sopimisen ammattilaisia. Työpaikoillamme on siitä pitkät perinteet. Jos paikallista sopimista uudistetaan hallituksen haluamalla tavalla, heikkoja paikallisia sopimuksia voidaan käyttää palkkojen leikkaamiseen ja työajan pidentämiseen. Tätä me emme hyväksy. Mediatietojen mukaan lakko-oikeutta halutaan rajata pikavauhtia. Lappupäivään eli työvään juhlaan ajoitettu lain voimaan astuminen on myös symbolinen teko. Työntekijöiden oikeuksilla ja toimeentulolla ei ole hallitukselle mitään merkitystä. Meillä on painava syy toimia.